Nostan ja nostan tos. Siellä se on kyllä se. Tuplaa kaikki lottereihin. Se on ensin kruuna. Mitä? Nää ensin kruuna abi. Kuutlon. Ihan varma. Toiset. Se on vielä. Paljon se on nyt? 12. En mä. Nyt ei hyvä katsoa, jos näette loppuun 80. Teillä on loppuun mikä jos sen tuossa on. Joka toisella mennään. Tarvitsi osua. Mitä? Sympaa sinua. Siinä on 3-2. 6-5 tuplausta. Oisko näin? Ei näin. Lähellä. Mä luulin, että siinä oli 12. Kuinka se on? Aika täynnä. Laitaanko eteen? Sitten vielä koposen. Nyt on. 2. Nyt on. Oe. Oi, 2, 3. Perkele, kun on. Mitä? Mistä ehkä on? Täällä on mitään. Kyllä tän kohta on pakko jotain antaa. Ei helvetti. Hyvä. No niin, kyrsä vihdoin. Vihdoin se tuli. Abi. Eikä video lopu. Ei sitä se teetkään. Kuva. Tumma tää. Vähän vähän siistintä kyllä on. Ei! Kruuna. Ei se oli mitään kyllä. Vielä on se olisi kussu. Toinen kyvä. Hitun kusetus on oikeesti. Ja 4 jälleen kerran. Meneekö oikein? Ja Stogel mennään. mitä jäi? Oe, nyt on ihan kruuna loppuun. Se on ihan kruuna. Kuponen, en mä. Kat 50. Oe. Oe. Jep. Hyvä. Pahmalla pelaa. Avitaan tätä sinne menee. Sitten. 40 penniä, 4 pieniä. Ja Vähän maha jostain rikollisen. nyt voitit 0,20. Voititko? En. Abi, mitä tää on? Ja mitä tää nyt on? Aika kusinen video. Ei mitään. Kyrsä meni puolituplauksella. Ei voi olla. Se on ollut niin varma kruunu. Mitä helvettiä? Mitä? Nyt on mennä oikeesti 40. On mennyt vai? No on varmaan.
jakelee. Jakelee vähän, mutta ei mitään. Aika jakovainen. Onko sulla näin mitään? On aika paljon. Kosio! 4 linjaa, melkein melkein heti kyr, jos olisi toivi, ei mitään. Ei mitään. No niin, 8 €, tuplaako Abi, uskaltaako hän nyt sen kumpi se on Abi? Kato, laita mun sormiin. Tälleen näin. Laavalla mennään. Ja se on oikein 16 €. Mitä Abi päättää tehdä nyt? Abi päättää uhrautua tuplaamaan. Ja hän panna klaavakin. Tämä menee oikein 32 €. Mertsi ja Mertsi tuplaa. Ai. Mertsi tuulella. On jo Mertsi. Tässä kesti joku 5 minuuttia video ennen kuin antoi eka kerran tuolla. Se on oikein Kaikki 6. Mertsi. Lähet ollaan katsotaan. Mertsi. Miten lähet? Mertsi. Tekeekö Mertsi sen? Ei! Ja siellä on 25 €. 25 ja Mertsi, siis Abi tupla. Ja Abi tupla 45 €. Abi on. Elä näin. Abi on taas rahvaa. Abi pääsee vähän omiin. Vähän vaan. 2 kertaa lopari. Noin. Olisiko ulos? Eikä kuulosti. Ois ulos. Tää kerran oikein. Meneekö se oikein? Meneekö se? Voitit 3.20. Meneekö se oikein? Oi 6.40. 12.8. Tuplaako Mertsi oikein tämänkin? Kyllä. 12.80. Mitä Abi päättää tehdä? Ottaa ylös. Mitä heidän? Nyt tässä Mansikki antaa. Abi, oisko tsägiä? Ois. Abi ottaa. Ai niin, pitäis antaa tovelle tänäänkin. Mitä päästä tovelle? No kun saman velkaa. 4 linjaa. 4 linjaa, mikähän jättää yli, 3. linjan yli jättää. Ja nyt 3 antaa. Ja 2 €. Mitä Mertsi tekee? Mitä Abi tekee? Tää on väärin. Ja Abi, Jos mennään lopareihin. Mitä Mertsi? onko se 8 €? Onko? Ei taida. Mitä? 8. Jakelee. Otais kuulla. Vois. Tää vois laittaa YouTubeen. Ei vois. Mitä Mertsi tekee? Mitä Mertsi tekee? Ja Mertsi on. Ootko nähnyt? Joo. Ja Mertsi on. Abi, oisko ulos? 20. 20. 50. Sä olet. Ja Abi tuplaa taas. Mut se meni kyllä väärin. Niin yrittää sikaa. Johens. Nyt se kuset kaiken. Kyllä sitten. Tuplaako Mertsi? Sen näkyy. Mikä se on? Siinä on klaava. Mikä se nyt on? Tuleeko siihen uudestaan tuplaa? Tulee. Mikä siihen nyt tulee? Emmä. En